Ja saaks verhot kiinni? Nyt. Kiitos. Kiitos. Moi. Mä oon Roope. Mä oon Felix. Ja minä olen Niilas. Ja tän seuraavan näytelmän nimi on People Pleaser. Ja se kestää noin 10-12 minuuttia. 14 minuuttia. Ja me oltiin tosiaan täällä TEA9-kurssilla. Juurikin näin. Saatiin tää. Ja sitten tää on myös sinänsä hauska, koska tää on niinku mun itseni kirjoittama myös KIL 6-kurssilla, eli kirjallinen ilmaisu 6, joka oli dramaturgia ja näytelmän kirjoittaminen. Ja tää oli ainoa näistä ryhmistä, jossa oli niinku oma teksti. Että se... no... Ei ollut. Ette oo. Anteeksi. No ei sitten. No. Mutta niin. Ei varmaan enempää, että näytelmä saa puhua puolestaan. Joo. Ja tää on niinku... Niin. Tää on niinku komediallinen. No, kyllä he varmaan se Niin. tajuat. Joo. Niin nauttikaa esityksestä. Yeah. Yeah. Ei! Kun mä sanoin, että ne laskelmat täytyy olla valmiita tähän päivään mennessä. Kuulitko? Tähän päivään mennessä! No, kyllä mä ymmärtäisin, jos sun läheinen olisi vaikka kuollut tai vastaavaa, mutta onko nyt tapahtunut niin? No ei ole! Kuule, me tehdään nyt niin, että joko hoidat ne tänään tai sitten joku muu hoitaa. Ja jos niikseen tulee, niin huomenna takaisin ei tarvii tulla! Anteeksi, mutta voisiko herra laittaa mitenkään suutaan hieman soukeammalle, eli siis olemaan hiljaa? Täällä olevat muut ihmiset varmasti haluaisivat odottaa vuoroaan ihan rauhassa. Anteeksi, mä en tajunnut. Mä yritän olla vähän hiljempaa. Välillä nää työjutut saa mun pään vähän pyörälle. Kyllä sä varmaan tajuut. Tässä ammatissa sama juttu. Noniin. Ootko sä vielä siellä? Niin. Siis pidäkin varasi. Ai mitä? Kuulenko mä joku pienen piipituksen sieltä? Ai perustelu tälle. No anna mä vilkaisen mun kalenteria. Joo. Sen aika kuulettais mennä jo! Hei! Etkö kuullut? Voisitko olla vähän hiljempaa? Anteeksi, mutta mulla on tässä yksityinen keskustelu meneillään. Tiedätkö, toisten keskustelujen salakuuntelu, muistaakseni se oli laissa kiellettyä. No, tässähän nyt ei tarvitse varsinaisesti salaa kuunnella. Jep. Toi oli hyvä. Ja miten tämä nyt sitten taas liittyy muuhun? Eipä taidakaan nyt muistaa, joten vaikuttaa nyt siltä, että sounds like a you problem. Ja mä jätän teidät nyt tänne puimaan tätä teidän välistä juttuanne. Onhan mulla tässä edelleen tämä minulle henkilökohtainen ihminen tässä luodin toisessa päässä. Noniin. Se mitä sä teet nyt on se, että sä... Saatana hoidat jotain, mä vannon, että taivaan merkit on seuraava ja viimeinen asia, tutut koskaan näkemään. Eiks je? No niin, mä arvelinkin. Ai mitä? Se sun perustelu. Ai sä voit tuoda sen tänne nyt. Niin. Tietysti sä voit tuoda sen tänne jo heti. Itse asiassa, mitä pikin miten. Ja jos et, taidat kyllä jo muistaa mitä tuleman pitää.
anteeksi, mutta sun huuto kuuluu edelleen tonne jopa meidän hammasporan yli. Nyt jos herra ei ihan oikeasti ole hiljaa, tulee lähtö sekä saattaa olla myös porttikielto. Kukas nyt ne sun hampaat sitten hoitaa? Tää sulle henkilökohtainen ihminen vai? No voisitko vaikka sä katsoa vähän herran perään, että miten hän nyt käyttäytyy ja jos mikään jatkuu, niin do not hesitate. Elikkäs älä epäröit tulla mun luokse, niin mä hoidan. Totta kai mä voin. Se olisi mun kunnia. Joo, nyt mun pitää mennä ja itse asiassa... Onko täällä Eeva Vehviläinen? Eeva Vehviläinen! Se on itse asiassa minä. Hyvä, tule vai. Tässä sitä nyt kattellaan. Täällä on ihan hauskaa. Melkein kun katsois maalin kuivumista seinällä. No oletpa sinä oikein nokkela kaveri. Musta tuntuu, että sä tai muutkaan täällä eivät oikeastaan tajua, että kenen kanssa juttelevatkaan. Onhan mä Mikko Airäksinen. Tämän vuoden nuori yrittäjä ja business entrepreneur-palkinnon voittaja. Arvon pääministeri, voisitko antaa mitenkään nopeasti tämänhetkisen näkemyksen talouspolitiikan nykyiseen tilanteeseen? Totta kai voin. Ei mulla tässä parempaakaan ollut. Mun näkemys on, että talous on huimassa nousussa, erityisesti loma-osakkeiden osalta. Ostin tässä viime viikolla ja kannattaa tehdä. Kiitos, me viedään saman tien painoon. Kiitos. Niin. Mitä sä olit sanomassa vuoden business entrepreneur? Sä oot Pirjo Liimatainen. Pääministeri Pirjo Liimatainen. Sepä se. Anteeksi arvon pääministeri. Mä olen käyttäytynyt nyt aika huonosti teitä kohtaan. Mä vakuutan, että jos mä olisin tiennyt, että... Tiedätkö mitä? Että mä oon tämän maan poliittisesti merkittävin henkilö. Niin sä ois voinut muuttaa sun käyttäytymisessä mua kohtaan. Niin, no ollaan kantaa. Tiedätkö, tää on just tätä. Sä siis avoimesti myönnät, että sä oot semmonen henkilö, joka muuttaa sen käyttäytymistä sen suhteen, missä toinen on sua kohtaan. Enhän mä nyt silleen tee. Mun mielestä ollaan kaikki samalla viivalla. Anteeksi, johtaja, herra johtaja, niin kun sä haluat kutsuvan. Mä tulin tänne niin nopeasti kun mä pystyin. Tässä on nämä laskelmat. Ai moi! Mitäs? Pekka. Timo. Timo. Mitäs vanhalla kunnon verstaalla? Kiitos todella, te olette ehdit tulla piipattamaan ja tuomaan tän. Ei kuitenkaan olisi ollut mitään kiirettä. Pomo, johtaja, sä just huusit mulle puhelimesta, että saatana hoidat ne! Tai tää vaan merkitään seuraava videossa nyt koskaan näkemään! Enhän mä nyt silleen tehnyt. Mä vaan sulle lempeästi sanoin. Se tapahtui kirjaimellisesti pari minuuttia sitten. Niinpä, nuori entrepreneur. Tässähän mä olin kuulemassa. Sitäkin kuulitte puhelimessa. Ei! Se oli mulle henkilökohtainen ihminen. Se oli mun eksä, kenen kanssa mä juttelin. Meillä on vaan vähän kiihtyneet välit. Anteeksi, Mikko. Ai kukaan, Mikko, mehän ollaan oltu naimisissa jo 6 vuotta. Et kai sä nyt oot vettä. Terla, moi! Mitä sä täällä teet? Mulla on lopputyö ennen, olin tässä kulmilla, sanoin, että sulla on tää hammaslääkäri. Mutta mitä? Ootko sä nyt pettänyt vai et? Terla! En mä ole pettänyt sua kenenkään kanssa. Ai kenenkään! Niin! Ei siis sulla on joku tyyppi mielessä. Ei, Karla, mä voin kyllä selittää! Se nyt ois sun vuoro. Ei, ihan pikkuhetki. Tässä on tapahtunut suuri väärinkäsitys. Me oltiin yksi Ei, suuri Karla, ota! Karla, mä jätin mun
että kesti, oli tilanne tuolla Pohjois-Siivessä. Eipä sentään, tulkaapa tänne. No niin. Harjaatkohan Pasi 2 kertaa per vuorokausi 7 kertaa viikossa? Kyllä, näin teen. Täällä on kyllä tilanne 56892. Anna muutaman. Oho. No oletko sä nyt, Mikko, aivan varma, että tilanteen laitetaan oikeasti tämä? Mitä sä meinaat? No, Tilanne 56234 ja 573 tarkoittaa sitä, että suussa on enemmän kuin 3 karjasta. Eli reikää. Mutta miten se voi olla mahdollista, kun kyllä mä just aina pesen hampaani 2 kertaa vuorokaudessa. Kuka nyt sellainen ihminen olisi, joka ei pesisi? Joku, joka ei osaa huolehtia omasta hygieniastaan. Mikko, musta kyllä nyt tuntuu, että sä valehtelet. Enkö valehtele? Valehtelet, Pasi. En valehtele! Valehtelet. En! Valehtelet. En valehtele! no musta nyt, En valehtele! no musta nyt, Mikko, ihan oikeasti tuntuu siltä, että sä valehtelet. Vähän niin kuin kävi äsken tuossa käytävässä sen puhelimen. No eihän käynyt! Ei kun ihan oikeasti nyt, Mikko. Mä vaan haluaisin tietää, miksi sä teet näin. Onko tää sun joku tarve antaa muille itsestäsi sellainen kuva, ettei sussa olisi mitään vikaa? No, nyt mä kyllä en ihan ymmärrä, että mistä sä puhut. No, siinä tapauksessa ovi on tossa. Mä en jaksa tällaisia tyyppejä mun hammassalissa. Ole hyvä ja pois. Mulla oli varattu tää hammastarkastusaika. Näitä ne 3 kaljasta, mitä mä niille teen? Entä jos mulla on huuliherpes? Miten mä voin seurata Karlaa, jos mulla on huuliherpes? Sä haistoit mun suuta! Siellä on varmasti joku vialla! Mulla on iso hammasväli! Mä röökaan! Siitä on tulla kaikkia keuhkojuttuja ja kaikkea muutakin. Että kaikki kielen takaiset sairaudet, kaikki tuolla syvällä. Joo. Sitten viisaudenhampaat. Niitä ei ole vielä poistettu. Ne pitää poistaa. Poistakaa nyt, tehkää jotain! Etä. Alahammas. Täällä on jotain. Mä tunnen sen, siellä on jotain. Ei, te ette voi tehdä mulle näin. Ei. Mä en valetele! Mene jo! Ja kiitos tekniikalle! Jee!